Hyi, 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 kuude euro betsi. Kuusi euroja sain crazy timein. Tee jotakin järkevää nyt, kamaan. Kuue euro panos. Mikä sieltä tuli? Onko se 50 mulla? Nonni! Kolme hunttia sieltä. Bujaa! <tuh> Mutta olisin vielä vähän paremmankin halunnut ehkä. No, otetaan vastaan tämäkin. En nyt ruveta oikealla lailla ottama. No, 300, aina 300. Thank you.